Tähän minä olisin halunnut se GoPro, mutta sitten kun mä kerron. Tää on se historiikki. Kuinka tämä on tuota Manhattani. Tuolta lähtee talot tulemaan. Niin se näyttää niin... Ei. On. Tuolla on tuon vuodet menneet. Tullaan 2000-luvulla. Welcome to One World Observatory. 1202. Eli 70 oltiin Top of the Rockissa. Niin. Tää mennään toisinpäin. Nyt mennään yllä. Ai vittu, miten hyvälle näyttää tämä GoPro Observatory.